Suojakuplahäkkeri. Ei! Nyt sä oot suojakuplahäkkeri. No ota vähän aikaa. Nyt et oo enää. Yeah! Kuplaan. Entäs asunkin? Sitä sä saat. Miksi? Nyt sä oot suojakuplahäkkeri. Master suojakuplahäkkeri. Suojakuplahäkkeri on tulossa. Ei oo kauaa. Suolakupla. Suolakupla. Sinä. Täällä suolakupla. Semi. Olisiko tässä pelissä mitään granaata? Voisiko muuta pistää? Mä oon sun takana tyhmä. Et oo. Onhan. Kyllä nyt käy niin. Ei! Mr. Master suolakuplahäkkeri. Aina kun mä huudat, munkin pitää huutaa, koska mä luulen, että sä teet. Mitä sä ammut? Muistatko sä sun eeppisen jumpscarein? Joo. Suolakuplahäkkeri is coming for you. Et sä ota hittiä näistä. Suolakuplahäkkeri. Mä näen sun suojakupla. Kiva juttu. Yrittääkö nyt kuola kuplahäkkeri tulla? Tai taiasitko sä kuola kupla?